Hyvää iltaa kaikille. Olemme kusessa. Valtion ja kuntien menot ovat 1 miljardi euroa tunnissa. Näin voimme jatkaa. Omalta osaltani lupaan, että muutan Ruotsiin pakenen köyhyyttä. Meidän tulisi nyt löytää pohjaton rahakirstu. Haluan byrokratiaa. Kaikki vastuulliset suomalaiset kuitenkin haluavat lopettaa. Eläkeläiset ja työttömät. Pudotamme pakolaiset Ruotsiin. Järjestelmäämme tarvitsee ja perussuomalaisia. Voi saatana.